Se on varmaan yläkerrasta jossain sit. Onks sulla se lapio? On. Se on tosi katos. Älä... Ota. Millä heillä on hyvin No niin, hyvä. Kuole! Oota. Jumalauta. Ei. Oi voi. Oi voi. Sellainen. Miten mä saan sun ruumiin? Mä en voi pikouppaa sua. Voi vittu. Lauri on kuollut. Joo, mä ajattelin kans. Mä en saa nostettu sun ruumista myöskään. Joo, Ville kans kuolee, et saatte yksin. Joo, mä kans kuulen Thumperin. Tästä tuli mielenkiintoista. Mä osaattein sieltä, mä luulen, että säkin. 3 turrettia. 360. Se oli nopeampi mitä mä luulin. Mitä vittu sun kävi?